työalue. Eli tähän ei sitten enää ambulanssilla suotaan tuo toinen pää ja vastaavasti sitten paloautolla tämä toinen kulku, ettei sitten mahdollisesti muita aavereita satu. Ja näin annetaan pelastushenkilökunnalle se työrauha suojaamalla näillä autoilla se oma työskentely. Ja kun välittömästi ambulanssihenkilökunta menee potilaan ja tuorin uhrin kanssa tuonne autoon, paloesimies tarkistaa myöskin, että mikä on tilanne ja miettii, että millä tavalla sitten tämä potilas tuolta autosta loppujen lopuksi saataisiin ulos. Ja tässä epäillä, koska sen verran kova on tämä ryske ja tärske ollut, että todennäköisesti selkäranka tai niska vammaa potilaalla on, joten ihan helppo ei ole tämä potilaan pelastaminen tuolta autosta. Paloesimies Janne Kakkonen antaa ohjeita ja kohteita, mistä lähdetään liikkeelle. Ja tärkeää on tosiaankin suojata se oma työ, että haluaa tai muuta vastaavaa. Tosiaankin apusta ratkaistiin nuo kaapelit. Mikäli auto saa tämä potilas, ja moni varmasti ihmettelee, että miksi ei olla nyt avata tuosta maankäytöllä toiselta puolelta. Ei voida, koska se on kuitenkin tää selkäranka vamma, niin potilas tarvitsee mahdollisimman suorassa asennossa saada autosta ulos. Ja tässäkin rystetilanteessa niin ovea ei ole, että pyritään pitämään potilas mahdollisimman suorassa, jossa vältetään sitten näitä ylimääräisiä vaurioita. Toimivat nämä henkilöt sitten paloautossa tai ambulanssissa myös kaikilla palomiehillä on tämä ensivastakoulutus ja myös paloauto on varustettu erilaisilla ensiapuvälineillä. Eli myös totta kai palomiehet pystyvät ja kykenevät tämän ensihoidon antamaan ennen kuin vaikka ambulanssi saapuu paikalle.